Arvatkaapa mitä? Olin juuri kamalan jännittävässä ja vaarallisessa seikkailussa. Olin eksyksissä ja jouduin vangiksi. Mitä? Mitä sinä muumipeikko täällä horiset? Vaarallista, pyh! Minäpä vasta vaarassa olin. Katsotaan vaikka. Oli tosi kaunis kesäpäivä. Sitten yhtäkkiä se tulivuori alkoi purkautua. Tuhkaa tursusi vaan. Ja vettä tuli sisään joka ovesta ja ikkunasta. Ja sitten siihen tuli se hassu talo. Mutta sitten minä ja niiskuneiti jouduimmekin muista eroon. Siitä seurasi vaikka mitä jännittävää. Ohoijaa. Kuulostaapa melko kesyltä. Minä sen sijaan koin todellisia hurjia kurimuksia. No, oli siellä muillakin jotain pikkiriikkisiä seikkailuja. Mutta pääasia on, että minä olen tämän tarinan sankari. Et sinä nyt ihan kaikkein suurin sankari ole. Juupas! Eipäs. No, mennään sitten katsomaan se, niin nähdään. Mikäs se pätkä nyt oli nimeltään? Pikkumyyjä, hirmuinen vappu. Sehän se oli! Eipäs, kun muumia vaarallinen juhannus.